Piirretään tähän potentiometri. Potentiometri löytyy täältä ihan valikosta. Tästä näitä, toi on amerikkalainen piirrosmerkki. Tämä on kansainvälinen eurooppalainen piirrosmerkki. Tuosta voi vielä tyyppiä. Nyt toi tyyppi ei sano tuossa mulle yhtään mitään, niin antaa olla toi ensimmäinen valittu. Ja sijoitetaan potentiometri. Pannaan vaikka tähän kohtaan ja tähän kohtaan. Meillä on kaksi potentiometriä ja ne me ollaan viemässä tonne johonkin analogi-inputtiin tähän meidän mikroohjaimeen. Potentiometrian komponentti, johon mä toiseen pinniin syötän jännitteen 3,3 volttia ja toiseen pinniin groundin 0 volttia, niin silloin mä saan tuosta liuvusta liukuvasti jännitteitä 0-3,3 volttia. Ja sen mä vien analogi-inputtiin tuohon mikroohjaimelle. Nyt täytyy taas katsoa, että mitä analogi-inputtia tuosta kannattaisi käyttää. Ja täällä näkyy, että tämä ilmoittaa, että tuosta analogi nollasta analogi seiskaan. Koko rivi on tuossa käytettävissä, paitsi täällä on huomautus. Ja siis voi käyttää floating ADC function. Se on eri kuin semmoisen, missä on mitataan jännitettä maadotusta vasten. Floating ADC tarkoittaa sitä, että mitataan jännitettä noiden kahden pinnin välillä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että älä käytä A4:sta A5:sta. Eli käytetään jotain muuta. Ja käytetään vaikka A3 ja A2. A3. Mä käännän tuon symbolin tuosta ensin vasemmalle. Ja symbolin tuosta vasemmalle. Ja käytän A3 ja A2. Ja sitten me ollaan tuomassa tämä jännitteeseen, eli siihen vakavoituun, reguloituun käyttösähköön, mikä on menossa tuolle mikroohjaimelle. Eli toista se 3,3 volttia. Ja sitten potentiometrin toinen liitin viedään tänne groundiin, viedään se nyt vaikka tästä ja viedään tosta välistä. Ops, ei viedä ihan tosta. Ei saa osua tähän. Groundiin. Ja tästä myös. Nyt mulla lähtee ilmasta tuo johdin. Ground. Näin. Nyt meillä on kaksi potentiometriä. Mikroohjain, joka sitten ohjelma lukee noita kakkosta ja kolmosta. Sen mukaan säätää pulssileveysmodulaatiota lähtöihin D9 ja D10 ja ajaa näitä kahta moottoria. Moottorit on liitetty noihin liittimiin. Lopuksi tallennatte. Tämä ei tallenna automaattisesti.